Nyt ei Saukon pomppu onnistu tässä ensimmäisellä ja vaihtaa lyöntiratkaisun toiselle lyönnille. Koukahtava hattu! Hakemassa Eskelinen, joka oli täysin yössä lauantaina täällä tai kasvattajaseuraansa vastaan Kouvolassa, niin ottaa kyllä todella komean. Näin kaukaa käy hakemassa. Jesus, mikä häipuu. Mahtavaa. Juuri tällaista alkua Kiteen pallo ja Jesse Eskelinen tarvitsee tämän päivän kamppailun. Korpela on aika hyvä lyömään noista puolikkaista ja korkeasti justiin näin. Kuka muu ei olisi tätä hakenut kuin Virtunen? Katsokaapa tämä. Sieltä vaan ja... Tämä on, ei tämä olikaan pitkä. Hei joo. Mahtavaa. Tuomarin käsi tuli pystyyn. Siinä se on polttoyritys. Ei vapaata. Nyt tulee superlähdet, jos ei heitä. Ja ottaako palon? Ottaa! Ottaa! Kyllä! Tuomarin käsi pystyssä, mutta 17-vuotias Aapo Komulainen malttaa hermonsa ja heittää sen jälkeen kaksi kertaa vielä pallon kakkospesälle. Molemmat ovat polttoyrityksiä, jälkimmäinen tuottaa pallon. Se oikein houkutteli Heikkala menemään tuonne pidemmälle ja sitten vielä syöttöliike tuohon viimeiseen oli hyvin erikoinen. Hyvästä näpistä räpylä vierityksellä. Mutta entäs nyt? Ei ole enää puhtimäen pallo! Räjähtävänä Iiro Kuosa paikalla! Katsokaa mistä saakka herra tulee tilanteeseen. Ja tää on sellainen ulkopelisuoritus, josta voisi oppivideota pistää maailmalle kiertämään. Kyllä, juoksumatka on vähintään sama mikä tuossa 0-1 taipaleella. Ja 4 metrin tiikerin loikka ja siitä vielä alakautta vippaus suoraan räpylään, niin kyllä se on se opetus. Videomateriaali. Siinä on niin kuin ihan samat, molemmille on se paikka. Nyt viimeinen lyönti lähtee jo tästä keskelle kenttää. Luova syksyy kiinni pallon, heittää kotiin ja polttaa perään. Jäätävä. Luova syksyy pallon kiinni, kampea itsensä pystyy. Ja siinä näette kaikkeensa antaneen miehen. Kyllä on Luomalta kova suoritus. Kaapii pallon itselleen ja sitten saa sieltä vielä tehtyä. Ja PP-merkillä tultiin ja kova on suoritus. Siinä oli jarruttaminen ja ensin tuosta syöksyvauhdista. Sitten kampea itsensä pystyy ja vielä kovalla kädellään polttaa kotipesään. Siellä oli piikkarit oli terotettu niin kuin vaalivahin luistumaan.